Perehdytys on yksi mun lempiaiheita ja mä oon ollut aika paljon mukana eri yritysten hyvin erilaisissa perehdytysprosesseissa. Joskus on myyntiorganisaatio, missä etsitään puhelinmyyjiä, perehdytys on hyvin lyhyt. Sitten puhutaan asiantuntijaorganisaatioista, jossa puolen vuoden perehdytys on vielä ihan alkusoittoa ja loppujen lopuksi henkilö on tuottava työntekijä vasta noin parin vuoden kuluttua. Nämä on kaikki hyvin pitkiä prosesseja, lyhyitä prosesseja, mutta päämäärä on tietysti kaikilla sama. Tavoitteenahan perehdytyksessä on aina saada tuottava työntekijä siihen organisaatioon, joka osaa itsenäisesti hoitaa niitä tehtäviä. Eiks vaan? No miten tämmöinen perehdytyssuunnitelma sitten kannattaa rakentaa? On olemassa erilaisia perehdytysmalleja. Netistä varmaan löytyy erilaisia ajatuksia, mitä perehdytykseen kuuluu. Mutta aika usein jää puuttumaan se todellinen konkretia, että mitä ihmettä siinä perehdytyksessä pitäisi käydäkään läpi. Niin mun oma ajatukseni on aina se, että kannattaa ottaa selkeä tavoite ja toimenkuva sille henkilölle, että mitä tämän henkilön pitää osata. Sitten kun henkilö valitaan töihin, niin viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä työsuhde alkaa, niin viimeistään siinä vaiheessa kannattaa katsoa, että osaako tämä henkilö kuinka paljon näistä tehtävistä, mitä on jo hänen tehtäväkseen asetettu. Sitten yksinkertaisesti vaan käydään läpi ne asiat, mitä henkilön pitäisi osata, ja tehdään suunnitelma sen suhteen, että millä tavalla hänelle opetetaan ne asiat, mitä hän ei vielä osaa. No, jos rekrytoi paljon, niin tämmöinen hyvinkin joka kerta erikseen tehtävä perehdytyssuunnitelma on aika raskasta. Ja sen takia yleensä yrityksillä, jotka rekrytoi useampia henkilöitä, niillä on selkeät manuaalit, selkeät mallit.